haluat elämältä? Mikä sua vaivaa? Ihan oikeesti, että mitä sä haluat? Missä sä näet meidät 10 vuoden kuluttua? Ja 10. No, sä oot siinä varmaan tossa näillä näppäimillä ihan siis hetkenä minä hyvänsä niin aloittelemassa remonttia. Älä nyt suutuu. Tää on aina tämmöstä. Kohta meidän välillä ei oo mitään muuta kuin jatkuvaa pientä vittuilua. Mitä se on sellainen? No anteeks! Anteeksi? Pitääkö sun toi anteeksikin huutaa tolla, että kaikki on aina mun vika, vaikka sä pyydät anteeksi? No Harri, anteeksi. Mikä nyt on? No eikä kun mä tossa funtsasin vähän. Mä haluan lopettaa ehkäisyn.